jopa 600 eurosta. Hei Saara, meillä on täällä ihan sairaan hauska ilta menossa. Toivottavasti sullakin on hauskaa, onko? Kiitos. Mä uskon, että teillä siellä studiossa on ihan hauskaa, mutta tiedättekö mitä? Täällä on paljon kivempaa. Linnanmäen pinta-ala on 75 000 neliötä ja laitteita alueella on 45. Linnanmäen pystyy myös vuokrata yksityiseen käyttöön. Ja tiedättekö mitä? Mä tein sen! Yes! Mä oon valinnut 8 mun lempilaitetta ja mä aion yrittää käydä läpi mahdollisimman nopeasti. Plus mä aion vielä herkutella ihan niin kuin huvipuistossa pitääkin. Mun suosikkilaitteiden keskimääräinen kestoaika on 1 minuutti 59 sekuntia. Lähtöpaikka on tässä. Aika alkaa, kun mä lähden tästä juoksemaan ja kierrän laitteet. Ja aika pysäytetään, kun mä palaan lähtöpaikkaan, kierrän tämän vesilabyrintin ja ylitän tämän maaliviivan tässä. Siistiä! Tästä mä oon aina haaveillut. Nyt mennään! Kahvikupit! Kahvikupit! Hei! Paluu lapsuuteen! Tää oli huono idea. Hei, oota. Mä en pysty tähän. Miten se on noin piinavan hidas aluksi? Hei, hyvä, hei. Okei, nyt se on alhaalla, nyt me voidaan jatkaa. Lähdetään. Seuraavana poppis. Okei. Päivän paras osa. Hattara. Okei, mitä mä teen? Tää on pelottavaa. Okei. Taas niinku ois hämähäkin seittiä kädessä. Mulla on aika syödä tätä.